Chico's Chestnut. Mikä on pipi tossa? Mikä se on? Aa, se on vaan näppö, ei se mikään pipi on. Se on semmonen hikonäppö tuolla. Mitä? Se on hikosta tulee, kun me hikoilemme. Tulee semmoisia näppöjä. Minä kaudun siellä isän kanssa, oli haikalla ottamassa, sit mä kaudun sinne pipiin, kaudutaan sinne. No, mutta miksi tossa on tommosia hikonäppöjä? Tota video. Talking about his hands on his chest. Yeah, everything tinkles every mark, you know. Kattokaa tänne. Ansku kans. Ansku, kato tänne näin. Mä oon tässä video. Moi. Moi, honey. Kyllä, mä hän ikään. Mä oon ihan confused. They were both look the same. Mä nähdään myöhemmin, Jari. Me nähdään sitten, kun me tullaan ensi kerralla tänne. One message from you to my phone. You got a harassment for a piece of home. Yeah. So what? Next, ota pois video. Ei mä, joo, okei. Okay. Cut.